Peli käy! Joo, siellä on joku siellä pihalla oikeesti. No. Mistä kurkkas? Oliko se tuohon nurkalla? No, no. Osuma! Hyvä oli. Yksi pois. Tuo osuma. No problem. Ampu pönttö. Istuttaa vähän lähemmän. Mä pidän sen. Oota. Granaatti! Osuma. Ja kompas. No kyllä se saa kimmota seinästä. No ei mitään. Kiitos. Otit osuma. Yksi pois, toinen pois. Punainen, tulkaa vaan! Eteenpäin, punainen, eteenpäin! Tippunut. Tuli tästä. Mä pääsin tosta ovesta läpi. Tippunut tulee! Punainen, eteenpäin! Tää on hallus. Ja ulko jossain peräilyksi. Onko? Pimeästä ei tieto. Osuma! Hyvä oli! Oi oi! Tippunut! Jep! Joo, I'm out! Alat ihan mukaan hyvä! Mikael!
Meni me perääntyy. Se lähti karkuun sieltä tynnyreiltä. OK. Ah, joo, uutta respaa vaan. Sitten kun saa se pime huone tyhjäksi, niin on hyvä. Meillä on kolme äijä pihalla sitten. Joo, eteenpäin vaan. Meillä on kolme kukkoa tuolla pihalla. Mennään me auttaa tänne sisään. Täällä oli meidän äijä vielä ainakin. Jossain vaiheessa. Ovelkoppe, ovel! Tippu, okay, hyvä. Joo. Granaatti! Mikael Juhis! Meillä on vessakäytävä hallus! Kato sitä, mä otan. Mä otan aatin talteen tässä, että mä unohdan. Onko se kuppi vapaa? Kato se nurkka siellä. Sitten kun olet valmis liikkuu, niin mä tukaan. Vallattu! Vittu! Peli ohi!